sä et hyödy siitä silleen. Joku huusi sille, että hiljentäkää pakkaa, koska jammerit ei mukaan. Sekin on taktinen väline, tai kuinka kovaa, että yritetään mennä tai hiljaa. Ja siinä on kanssa sitten, jos toinen ei halua mennä kovaa ja toinen hiljaa, niin se on sitten mielenkiintoista, mitä sitten tehdään sitten. Kyllä siinä oli kummankin määrätä se vauhti vai? Sanotaan, että jos pakka hajoaa, tai se pitää olla tietty, mä sanon sitä pakaksi koko ajan. En mä tiedä, mikä se on suomeksi pack. En mä sitä ympäri. Joo. Nyt näet se toi tuunas.